Hei! Tervetuloa katsomaan Hillan varusteesittelyä. Hilla on koiravarusteen brändilähettiläs ja tämä video on tehty yhteistyössä koiravarusteen kanssa. Meiltä on paljon kyselty, että mitä varusteita Hillalla on mukana reissussa. Se riippuu tietenkin siitä, että mihin me ollaan menossa ja kuinka pitkäksi aikaa ja että mikä sen paikan lämpötila on. Ollaanko menossa kesällä, syksyllä vai talvella vai milloin? Talvivaelluksella me yleensä nukutaan kotateltassa, mutta meillä ei ole mitään lämmitystä. Sen takia lattiana on pressu ja sitten sen päällä tämmöinen ihan tavallinen solumuovialusta myös Hillalla. Ja kylmä tulee alta päin ja vaikka Hillalla on paksu aluskarva, se tarvii silti lämmikettä. Ja sillä on yleensä mukana tämmöinen Foxifur-aluskarva, mikä on ollut tosi hyvä. Täällä on alla tämmöinen kumi ja tää on ollut näppärä tää. On taipusa ja pehmeä. Tätä on voinut käyttää taukopeittonakin. Ja tämä ei ole murtunut kovallakaan pakkasella. Tämä on ollut oikein hyvä. Ja ahkiolla vedettäessä ei se painokaan sitten tunnu. Kesällä kun vaelletaan kevyemmällä varustuksella, ei haluta kantaa niin paljon tavaroita itse rinkassa, niin Hillalla on usein mukana tämmöinen ihan pieni fleece-peitto, jota se saattaa kantaa itsekin tuolla omassa rinkassaan. Ja sen lisäksi tällainen merinovillaviitta, mikä on todella lämmin ja tätä voi käyttää taukotakkina sekä sitten illalla nukkuessa, jos tarvii lisälämpöä. Vaikka Hillalla on paksu aluskarva, niin se tarvitsee silti jotain lämmikettä yöllä. Ja pienenä se nukkui tässä makuupussissa, mutta nyt tämä on jo liian pieni. Eli ihan oli tämmöinen koirille tarkoitettu makuupussi, mutta se ei tarvii sellaista. Vaan kelpaa ihan tällainen ihmisille tarkoitettu kesämakuupussi. Ja tämä on oikeastaan aika hyvä sen takia, että sen saa taitettua koiran alle ja päälle ja se tykkää mytätä siitä semmoinen oman näköisensä pesän. Pitää lämpimänä talvella ja suojaa sitten hyttysiltä kesällä. Koira saattaa tarvita myös tossuja vaelluksella, koska talvella voi lumen reuna olla terävä. Ja sitten taas kesällä voi olla kivirakkaa niin paljon. Hilla käyttää tällaisia kolarifliistossuja. Ja näitä voi pitää myös teltan sisällä suojaamassa makuualustoja. Jos tassut kuitenkin kipeytyvät, niihin voi laittaa voidetta. Meillä on käytössä tällainen kuusenpihkavoide. Ja tämän aineosat on sellaisia, että vaikka koira nuolee tassuja, niin se ei haittaa. Retkellä on hyvä olla mukana myös ensiapulaukku. Meillä on mukana Trixien ensiapulaukku, mikä pitää sisällään haavanhoitovälineitä, erilaisia pihtejä tikkujen ja punkkien poistoon, kumihanskat ja ruiskun, millä voi annostella lääkettä. Ja sitten lääkkeet itse kannattaa ostaa vaikka apteekista. Meillä on mukana haavasumutetta, parafiiniöljyä ja sitten nesteytyslääkettä, jos koiralle on tullut ripuli. Sekä sitten tuommoinen side, millä saa tassun sidottua tarvittaessa. Ja Hilla on nyt kiinnostunut tästä narusta, millä voi tarvittaessa sitoa koiran kuonon. Tämä tulee tuolla ensiapulaukun mukana. Poronhoitoalueella koiran pitää olla aina kiinni ja tietenkin myös lintujen pesimäaikaan. Ja vaelluksilla meillä on käytössä tällainen Hunter Tacoma Active -juoksuvyö taluttimella. Ja tässä vyössä on kiinni erilaisia koteloja, mitä varmaan tarvitaan tavallisella juoksulenkillä, mutta vaelluksilla mä otan ne pois, ettei ne paina sitten rinkan alla. Tässä on tällainen vyötärön ympärille tuleva vyö. Ja sitten tämä talutin osa, niin tässä on tällainen jousto, niin se ei sitten nyi selkää. Ja täällä on tämmöiset kääntyvät helat, mitkä on hyvä, niin sitten koira ei niin kuin pyörähdä niin helposti kiinni kaikkiin paikkoihin. Jos mä haluan koiralle enemmän liikkumatilaa, niin sitten laitetaan ihan tavallinen fleksi kiinni lantiovyöhön tai sitten tuohon hunterin vyöhön. Niin sitten se antaa koiralle vapautta enemmän. Hillalla on käytössä erilaisia valjaita eri pituisille reissuille. Päiväretkillä me käytetään tällaisia Julius K9 -valjaita. Ja ne on ergonomiset
ja ne saa nopeasti kiinnitettyä. Ja niihin saa lisävarusteena ostettua tällaisia nimitarroja, jotka voi vaihtaa tuon Julius-tekstin paikalle. Tämä on ihan velcrolla kiinni. Vaellusreissuja varten illalle on ostettu tällainen oma rinkka. Ja tämä toimii samana myös valjaina. Ja tässä on tämmöiset tukevat taskut, mihin voi sitten laittaa vähän tavaraa koiran kannettavaksi. Mutta suositellaan, että koira ei saisi kantaa enempää kuin 20% omasta painosta. Ja sekin on mun mielestä liikaa. Hilla kuljettaa tällä hetkellä täällä vain omaa fleece-vilttiään tai sitten omaa merinovillatauko-viittaansa. Vähän myöhemmässä vaiheessa kesällä hän sit saa kantaa siellä myös hiukan omaa evästään. Leirissä tunturialueella ei yleensä ole puita. Ja sen takia tarvitaan jotain, mihin sen koiran kiinnittää sitten siellä, ettei se lähde minkään eläimen perään. Meillä on käytössä tämmöinen Karlien maakoukku. Ja sitten siihen voi kiinnittää koiran tällaisella vaijerilla. Tai sitten ihan omalla hihnalla. Jos ei ole vaaraa, että koira puree sen hihnan poikki ja lähtee karkuun, niin voi käyttää tällaista kevyempääkin hihnaa. Vaatteita Hilla ei paljon käytä. Että sillä on ollut tällainen sadetakki, mikä on Carly Outdoor Coat. Ja tässä on ollut kaksi takkia yhdessä. Talviosa ja sitten sadetakkiosa. Mutta tämä on jäänyt jo pieneksi. Täytyy hankkia uusi sadetakki kesäksi. Ja tätä me ei olla vielä testattu. Odotetaan, että kesä tulee ja päästään kokeilemaan. Hyttyssuojattu huivi. Ja tämä on permitriinillä käsitelty. Ja saa nähdä sitten, että miten tämä toimii. Toivottavasti se karkottaisi sääskiä vähän kauemmas. Hyttysiltä ja sääskiltä suojautuminen on kesällä hankalaa. Ja jos olette katsonut Lars Monsenin videoita, niin hän pistää suoraan ihmisten hyttysmyrkkyä koirille myös ihan tähän kirsuympärille. En tiedä, onko se kovinkaan terveellistä, mutta vaatteissa on se hankala puoli, että sääsket ja mäkäräiset varsinkin pääsee sitten menemään niiden koiran vaatteiden sisäpuolelle ja siellä tekemään tuhojaan. Ja sitten taas luonnon kosmetiikkatuotteet ja semmoiset aineet niin ei välttämättä sit ole niin tehokkaita, että ne oikeasti karkottaisi hyttysiä. Niin ehkä paras ratkaisu on vaan, että koira pääsee myös hyttysverkon alle. Ja se on ihan satavarma keino sitten karkottaa hyttysiä ainakin yöaikaan. Retkellä on hyvä myös olla koiraa varten oma pyyhe, millä saa kuivattua koko koiran sateen jälkeen. Tai silloin illalla, kun mennään nukkumaan telttaan. Ja Hillalla on mukana tämmöinen triksien viitta. Koira tarvitsee mukaan tietysti ruokaa. Ja meillä Hillalla on mukana ihan samaa ruokaa, mitä hän syö kotonakin. Eli Essentialin ja Royal Caninin sekoitusta. Sen lisäksi hänellä on mukana aina vähän se herkkuja, mitä voi sitten illalla nukkumaan mennessä rouskia tai tauoilla. Juomakuppina meillä on tämmöinen vanha pinaattikeittopurkki. Tämä on todella kevyt ja ollut hirveän kestävä. Ei ole tarvinnut hankkia mitään erillisiä silikonikuppeja. Pitää muistaa, että retkellä myös koira tarvii enemmän ruokaa kuin tavallisesti, koska kulutus on niin suurta. Joko voi vaihtaa vähän energiapitoisempiin nappuloihin, tai sitten täytyy ottaa mukaan öljyä tai jotain muuta, millä voi sitten kostuttaa vähän noita nappuloita, että saisi lisää energiaa siitä. Kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti tästä oli sulle hyötyä. Mä laitan listan Hillan käyttämistä tavaroista videon loppuun. Koiran kanssa on kiva retkeillä, tekee sitten pieniä retkiä lähimaastoon tai isoja vaelluksia erämaahan. Koira huomaa paljon sellaisia asioita, mitä ihmiseltä jäisi muuten kokonaan huomaamatta. Hyviä reissuja sinulle! Ja jos tykkäsit videosta, niin pistä tilaus Hilla Eurasier Tainan taival. Heippa!